Nyt me tehdään tamaleksia. Ja tamales on niin vastaavaa pakkaustapa kuin Karjalan piraka. Karjalan piraka tai kallakukko tehtiin siksi, kun joku marka, puuro tai massa voidaan kuljeta kuivalla tapalla mukaan metsätöihin tai piknikiin ennen kuin meillä oli muovirasiat. Ja meksikolainen tapa säilyttää ruoka on maissilehti tai banaanilehti. Niitä kuivataan ja niitä voisi myös kuivata Suomessa, kun maissi saa monessa paikassa. Sitten me laitetaan ne ensin veteen. Sitten pakkausmateriaali pehmenee aika kivasti, nopeasti. Sitten me keitetään maisipuuro. Ja maisipuuro yleensä ei iske suomalaisen hampaisiin, kun se on niin liian pehmeä ja epämääräinen, ehkä liian tylsä. Mutta se kiva tapa tehdä sitä on niin kokoskermalla. Eli tässä meillä on kokoskerma. Sitä kiehutaan ja lisätään niin vähän suola. Se on, se on puhdistamaton. Paljon mineraalia. Se on käsin tehty. Ja sitten nuo maissiryynyt, niitä saa nyt periaatteessa jokaisessa kaupassa sinne. Ja nyt pitäisi varoa vähän, kun tää kiehuu, se ruiskuu taivaaseen asti. Ja nyt se on valmis. Ja niiden kanssa voisi tehdä nyt tamaleksi. Eli tossa meillä on pakkausmateriaali. Siihen kaadetaan niin vähän maisipuuro sinne. Sitten meillä on luomu parsakaalia, luomu kukkakaalia. Ja asetetaan tää niin nätisti. Vaikka 3 kappaletta noin. Vähän puuro päälle. Ja sitten pakkaus kiinni. Ihan noin. Vähän noin. Ja sitten sinne vaan. Ja sitten vielä uunin vähän. Sitten se kypsy siellä ja maistuu todella hyvältä. Ja se maissipuuro se meni aika kovaksi uunissa. Ja sitten kun me syödään nuo tamalekset, avataan vaan se lehti, vähän salsa sinne. Sitten haukalla ja se on oikeasti supaloistava. Kaikki meksikolaiset, jotka asuu niin Suomessa, yksi heidän suuren haavista on tamales. Tosi kiva ruoka. Eli oikein hyvä. Watching the clouds